Ilona, mä oon nyt 3. vuoden biologian opiskelija. Moi, mä oon Mira. Mä oon opiskellut biologiaa muutaman vuoden. Okay. Käyttekö te usein syömässä täällä? Aika harvoin. Okei. Silloin tälleen. Tää on nyt tänä vuonna mun toinen kerta tässä ruokalassa. Okay. Mites kun te käytte syömässä, niin tuleeko joskus jätettyä ruokaa? Ei oikeastaan. Jos oikein ottanut vahingossa liikaa, niin sitten voi olla, että hiukan jää. No ei kyllä suo. Kaikki maistuu ja kaikki menee. Mistä te arvioitte, että ruokahävikkiä syntyy, lautasruokahävikkiä? No mä luulen, että siinä voisi olla itse asiassa semmoinen, että ihmiset lappaa ahneuksessa paljon ruokaa lautaselle ja sitten tajuaa, että on otettu liikaa, vai semmoinen, että jos voisi santsata myöhemmin, niin se ehkä kannustaisi ihmisiä siihen, että ei tulisi otettu kerran niin paljon liikaa. Ei se jää. Ehkä vähän sitten se ajattelemattomuuskin, että tuntuu ihan okolle ja jopa niinku suotavalle, että siihen jäisi sitten pikkasen jotain, mikä sitten heittää pois. Mielestäni joillain ihmisillä on havaittavissa sitä, että se on jotenkin sosiaalinen tapa, että sitä ruokaa jää siihen vähän jotenkin niin jättämiksi. Kiitoksia.